AC Oulu haastaa kaikki veikkausliigajoukkueet osallistumaan kantasolurekisterin liittymisessä, että he pystyvät mahdollisesti luovuttamaan sitten kantasoluja, jos tulee tämmöinen yhteensopivuus niille, ketkä sitä tarvitsee. Toivotaan, että mahdollisimman moni liittyy tähän näin, jotta vaikutus on mahdollisimman iso. AC Oulun pelaajista jo yli puolet on liittynyt tähän näin. Me halutaan tähän osallistua ihan silläkin, että jos me voidaan yksikin henki pelastaa, niin kyllä se on 3 pisteen arvoinen. Ehdottomasti, että ihmisenkin on niin arvokas. Eli me halutaan haastaa nyt veikkausliigajoukkueet ja sitä kautta myös muut, koska tämä urheilupiiri on semmoinen, että 18-35-vuotiaat terveet nuoret ihmiset, niin he on just se ryhmä, mitä tarvitaan ja sieltä tarvitaan luovuttajia. Niin halutaan haastaa mahdollisimman moni. Toivotaan, että kaikki pelaajat, ketkä pystyy, 18-35-vuotiaat ja muutkin, ketkä on joukkueessa mukana, tilaisi itselleen tämmöisen testipaketin, jonka kautta he pystyisi liittymään tähän rekisteriin ja mahdollisesti luovuttamaan sitten kantasoluja niille, ketkä tarvitsee. Tämän näytteenottopaketin voi tilata Punaisen Ristin sivuilta itselleen ja se tulee kotiin ja sitten testi tehdään ja sitten se lähetetään takaisin kirjekuoressa, on hyvin helposti tehty. Ja sitten liitetään sille rekisteriin ja sitten jos tulee tämmöinen yhteenosuma, eli on sopiva luovuttaja, niin sitten kutsutaan luovuttamaan. Ja kyllä me toivotaan, että mahdollisimman moni lähtee tähän, että vaikutus on iso, koska tämä on tosi tärkeä asia. Tämmöisiä luovuttajia tarvitaan tosi paljon. Että jos me voidaan yksikin henki pelastaa, niin se on tosi paljon. Tälläkin hetkellä luovuttajien tarve on todella suuri ja vaikuttavuus näkyy toivottavasti heti jo. Eli nopeasti voidaan saada aikaa ja pelastaa henkiä.